When we were filming the first scenes of Vanilla Dale, the character did not have a name. Ja Ida valmis. Olkaa hyvä. Those scenes also belong to a standalone 15-minute short film called Sorry. Joo, olkaa hyvä. In the film, a woman reads a fairy tale and imagines herself as part of a fantasy tale. Tätä vähän siinä vielä. Sun on tosi lähellä sitä kirjaa jossain tossa. Joo, toi olisi aika hyvä. Pistä vähän korkeammalle, jos saat vielä pidettyä sitä. Noin. Jos sä saat se vielä niin, että se kuvan aikana vähän niinku nostat ehkä se jopa silleen, että se tulee. Pidä sitä vaan alus siinä. Mä sanon, olkaa hyvä, niin vähän ajan päästä nostat sen siinä kuvaan ja kurkkaat kerran sitä kolikkoa ja sit jatkat. The books of Muinen appear as empty notebooks for the people who don't believe in fairy tales. Käännä vähän käännetään koko tätä juttua. Ihan vähän, näin. Yes. Koko tätä juttua. However, fairy tale enjoyers such as Vanilla Dale can see their stories written in the ancient Muinen language. The Muinen language is basically broken Finnish language. To become a Sun Mage and join the Guild of Sun, one has to perform a task called an act of kindness. Sun Mages are known for their selflessness, and performing an act of kindness is their way of proving it. A starting Sun Mage would use magic, also known as greater power, to help someone else. A Sun Mage should never use magic for their own benefit, or the god Muinen the Greater would punish. Yes, hyvä. Kiitos. Keräinkö mä nää kaikki? Laita uudelleen samalla lailla kuin ne oli. No mut hei, en mäkään valoasiat ikinä opiskellut koulussa. Jos kaverille on tuova, niin... Just se pitää toisen kerran tätä. Onko hyvä? Joo, nyt se tulee tonne. Teille valo luonani. The guardsman, played by Ari Nieminen, was wearing a real chainmail in about 25+C temperature. Vanilla's actress, Ida Virta, stood with her legs bent to enhance the height difference between the two characters. What are you? Will burn in the flames of the sun. She is the witch. What are you? Women will burn in the flames of the sun. She is the witch.
sun without sunlight. Sillä on nähty mitään jostain tästä kohdasta. Häh? Nyt sieltä tuli jotain valokasvoja. Toisaalta me varmaan sen takia, kun toi liikkuu toi. Täällä on tää pikkuvalo, niin siksi sen voi ottaa erikseen heijastaa reflan kautta. Se on edelleen niinku tuolla oikeampalla on mustaa, mikä näkyy kuvassa. Jos hän laittaa tätä nojaamaan ja opetaan. Tossa. Ja Noora, saat olla kuva, eikö et muuten ole kuvassa? Ei mitään. Toi hyvä. Ja synkeydestä ja metsästä ja... Ääni käy. Ja olkaa hyvä. Kiitos. Onko ääni valmis? Joo, ääni valmis. Joo, kyllä. Meidän pitää ottaa yksinen kuva. Siinä kun sä lopetat sen, niin tee vähän niinku, että kallista päälle vähän eteenpäin. Okei. Tai ihan pienen. Kyllä. Niinku katot jonnekin muualle, niin että onko tää ketään auttamassa. Okei. Savut uudelleen, sori. Savut. Niin otetaan valoa, jota saataan vähän. Tuu vähän tonne. Pääsit jopa tonne. Näin. Tää tikkuu niin. Murheen kryyni. Se varmaan paras, että pitää jonkun ottaa nyt käteen ja sit pitää. Sitten jos sä laitat sen tänne, niin tää sitten asialtuu. Eikö mä Sampsa tuohon kuoppaan seisoo ja pidän sitä? Kai sä koot kuvata. Laita sen puskan taakse. Videokuvaharrastaja elementissä. Huolet elämässä. Sä tuut tohon, katot eteenpäin. Tuossa kohdalla sä katot pään taaksepäin ja jatkat edelleen matkaa. Okei. Älä pysähdy. Okei. It was looking for something. I don't know what just happened, but I'm taking this. And if the damn creature is to return, I'm gonna make him beg and pay pretty penny for it. I was so wrong. I am sorry. Kiitos. Me tarvitaan sulta reaktiokuvia vähintään, kun sunhan ei ole paljon niitä laineja. Mutta se mitä oikeastaan otetaan ensin edelleen se käsi ensin. Joo. Mutta Niin, eli aloitetaanko me tästä kirjaa? joo, sä oot niinku just nostanut sen kirjan, eli sun ei tarvitse sitä nostaa, mutta sun on kädessä noin. Ja sit mä lähden siitä, että I don't know what just happened ja but I'm taking this. joo, Annatko Unto jotakin niistä minun vaatteista? mutta älä laita kuitenkaan siihen mekon päälle. Mieluiten. Se vaan pystyy jotenkin. Joo. Very weird. Joo. No niin, nosta toi rahapussi. Eli toi, kataan se kohta. Nyt musta tuntuu, että mä pitelen jänistä korvista. Joo, tonne. Sulle jäniksen. Yes. Joo. I am sorry. I am sorry. I am sorry. Yes, hyvä. I am sorry. Eikö sä nyt sellainen japanilainen